Mitä siinä? Venä. Mistä suoraan? No nyt pysyy hetken. Vittu ei meilläkään niinku tylsää tai jotain. Vittu kun poliisit tulee just kun pyörät. Vittu mä nauran kun tänne pyörättää posliinipintoja. Niin, poliisit ajaa karseen määrän porukkaa, pojat tilaa kasilla. Ei vielä! Sillan päälle. Vittu ton fiksuu touhuu. Venää, pidä siinä. No tässä on hyvä, laiset päälle tuu, tässä on tää betoni. Ai vittu! Vittu tuleeks hyvää kuvaa neiti? Jep! Oi vittu! Täytyy vähän hankala tärisee vähän. Pian pikkumatka. Näytä kuinka tarkka sanotaan. Vittu me ollaan korkea. Älä vittu törmän kohti. Kohti jompikumpi. Roope. Siinti on hyvä. Eikä... Ei, vielä vähän keskemmällä niin hyvä on. Korjausasento. Se tuli uudesti. Nyt te saatte ainakin teidän karikan kanssa sit kiinni. Uudestaan. Vielä kertaa.